Olen lääkäri ja psykoterapeutti Valentina Orosa. Tällä videolla 4 nuorta jakavat omia kokemuksiaan uuteen maahan sopeutumisesta ja 2 kulttuurissa elämisestä. Kuulet, mitkä asiat vaikuttavat nuoren hyvinvointiin. Millaisia mahdollisuuksia nuorella Suomessa on? Nuoruudessa rakennetaan omaa identiteettiä. Sitä, kuka minä olen ja mitä elämässäni haluan tehdä. Muutto toiseen maahan tuo tähän lisää haasteita. On opittava uusi kieli, omaksuttava uusia tapoja ja löydettävä uusia kavereitakin. Lapsena Angolasta Suomeen tullut Euklides huomasi, että elämä on täällä hyvin erilaista. Tutustutaan nyt hänen alkuaikoihinsa uudessa maassa. Mä oon muuttanut Suomeen, kun mä olin 11-vuotias ja mä oon muuttanut Angolasta Suomeen. Jos joutuin vertaamaan Angolaan ja Suomeen lapsuuden, se on hyvin, hyvin erilaista. Musta tuntuu, että Suomessa on paljon helpompi elää semmoista turvallinen lapsielämään ja eikä miettiä niinku huolia huomisesta. Jos mä nyt aikuisena mietin, kyllä me niinku elettiin aika semmoista vaarallinen ikään kuin elämään lapsille. Et Suomessa ei olla niinku tyyli nukku kuin lapsia, eikä tarvitse mieti huomista ja herää aina siihen, että kaikki on hyvin ja ei ole semmoista niinku syvää painavaa fiilistä, että mitä tästä eteenpäin. Kun tulee tänne näin, vaikka sä oot elänyt ihan erilainen elämään, mistä sä et edes ole kuvittelukaan, että voit vaikka opiskelemaan, niin täällä se on mahdollista. Täällä on mahdollisuus tehdä asioita ja kehittää itseä. Kuten Euklides kertoi, Suomessa nuorella on paljon erilaisia mahdollisuuksia, joihin kannattaa tarttua. Nuorena tehdään monia isoja päätöksiä, esimerkiksi opiskeluun tai työpaikkaan liittyen. Omaa paikkaa maailmassa voi ruveta etsimään omien kiinnostusten pohjalta. Mitä sinä haluaisit tehdä? Missä olet hyvä ja mitä osaat? Muista, että sinulla on aikaa kokeilla rauhassa eri asioita. Voit esimerkiksi kokeilla erilaisia harrastuksia ja opetella niissä uusia taitoja. Joskus nuorelle voi olla selvää, mikä hänen unelma-ammattinsa on. Lääkärin urasta haaveileva Rand muutti Syyriasta ensin Mauritaniaan ja sieltä Suomeen. Hän joutui kokemaan opinnoissaan takaiskuja. Mä näin lapsena, miten isäni, joka on myös lääkäri, auttoi ihmisiä, niin hän oli niinku sankari mun niinku silmissä ja halusin olla sellainen. Ja sitten niinku ihan pienestä asti tämä unelma on elänyt mun kanssa. Me paettiin Syyriaa vuonna 2014 toiseen maahan, jossa mä kävin lukion, mutta kun tulin tänne, niin mun piti käydä lukion uudelleen. Ja mä olin niin pettynyt, koska mä olin niin lähellä sitä unelmaa päästä opiskelemaan lääkäriksi siellä, missä mä olin. Ja musta tuntui, että elämäni loppuu tähän, että mitä mä nyt teen, jäänkö mä kotiin, koska mä en halunnut opiskella mitään muuta. Mutta sitten tämä pettymys muuttui jotenkin silleen voimaksi ja sinnikkyydeksi. Että mä päätin, että hei, mä nyt opin tätä kieltä. Mä pääsen eteenpäin ja teen kaikkeni tämän unelman eteen. Sitten 5 kuukaudessa opiskelin kieltä ja sitten pääsin lukioon. Suoritin sen 2 vuodessa ja sitten valmistuin. Sitten pyrin lääkikseen. Mulla oli itse asiassa pääsykokeeseen valmistautumisen aikana sellainen pitkäaikainen stressi. Mä en nauttinut ehkä elämästä. Mä vaan opiskelin. Tällä hetkellä mä oon Helsingin yliopiston lääketieteen opiskelija. Mä sain paikan tänä keväänä. No mä oon nyt jotenkin silleen saanut ehkä elämäni tärkeimmän unelman. Rand oli ihailtavan sinnikäs ja jatkoi unelmansa tavoittelua pettymyksestä ja vaikeuksista huolimatta. Kuten hän kertoi, tavoitteiden eteen työskenteleminen voi kuormittaa omaa hyvinvointia. Myös uuteen kulttuurin sopeutuminen vaatii paljon työtä. Se aiheuttaa stressiä ja kuormittaa mielenterveyttä. Siksi on tärkeää muistaa myös levätä ja rentoutua. Nuoruudessa koetaan usein painetta ja epävarmuutta.
Välillä olo voi tuntua ulkopuoliselta. Etenkin moni kahdessa kulttuurissa elävä nuori saattaa välillä miettiä, mihin minä oikein kuulun vai kuulunko mihinkään. Suomessa syntyneellä Miralla on libanonilainen äiti ja palestiinalainen isä. Kuunnellaan, miten Mira ja aiemmin tapaamamme Euklides ovat löytäneet oman identiteettinsä ja tapansa elää monen kulttuurin kanssa. Teini-iässä mulla tuntui tosi paljon siltä, että mä olin ulkopuolinen. Musta tuntui, että kotona multa pyydettiin erilaisia asioita kuin mitä esim. Koulussa pyydettiin. Että se oli tosi hämmentävää ja stressaavaa ja se vaikutti aika vahvasti mun mielenterveyteen, että mua ahdisti se, että mä en kuulunut kumpaakaan. Mua ahdisti se, että mulla oli esim. Libanonissa erilaisia käytöstapoja tai erilaisia juttuja ja sitten Suomessakin oli tuntui siltä, että ei vaan kuulu siihen porukkaan. Se, mitä mä pääsin siitä eteenpäin, se oli oikeastaan lukiossa. Mä otin yhteyttä kuraattoriin ja hänen kanssa me käytiin sekä ihan henkilökohtaisia asioita, just näitä tämmöisiä identiteettiin liittyviä ja myös kouluun liittyviä asioita. Se, että mä hain apua kuraattorilta, se oli ehkä paras päätös, mitä mä oon ottanut tai tehnyt lukiossa. Mun mielestä se oli tosi hyvä, että mä sain sitä ulkopuolista apua. Periaatteessa selvensi tosi paljon mun ajatuksia. Että mä en oikeastaan halunnut olla täys suomalainen, enkä halunnut olla täys libanonilainen. Että mä otin molemmista ne kivat puolet ja ihan ylpeänä kannan sitä, että olen syntynyt Suomessa. Ylpeänä kannan sitä, että vanhemmat on alkuperäisin Libanonista ja Palestiinasta. Että mä olen kasvanut kahden kulttuurin välissä ja mussa on suomalaisia piirteitä sekä niitä semmoisia arabipiirteitä. Mä oon molempia. Pidän ja arvostan tosi paljon, mitä olen saanut kokea ja kasvanut Angolassa ja nähnyt kulttuurisessa muodossa. Ja arvostan myös tosi paljon kaikkea, mitä olen oppinut Suomesta. Täällähän mä oikeasti kasvoin aikuiseksi ja en laittaisin kumpakaan eikä mihinkään bokseihin. Mä sanoisin, että minä olen minä. Suomalainen sekä angolalainen. Itsetuntemus ja omien juurien arvostaminen tuo vahvuutta ja voimaa. Välillä kuitenkin saattaa kohdata tilanteita, joissa tarvitsee tukea. Tällaisia ovat esimerkiksi vaikeudet koulussa tai kotona, rasismi ja syrjintä. Joskus elämä voi olla raskasta yllättävien olosuhteiden tai menetysten vuoksi. Kuunnellaan seuraavaksi afganilaistaustaisen Kuroshin tarina siitä, mikä auttoi häntä pääsemään eteenpäin vaikeista ajoista ja kokemuksista. Heti kun me tultiin Suomeen, mun isä sairastui syöpään ja sillä oli tosi rankka. Sillä oli siis vaikeinta aikaa, mitä voi olla ja hän menehtyi siihen. Ja totta kai tämä on vähän vaikea asia, mistä mä ei ehkä kaikki haluaisi tai puhuisi tästä. Varsinkin 13-vuotiaana, kun tulee ja se on uuteen maahan. Mulla oli vaikea kommunikoida muiden ihmisten kanssa ja ehkä löytämään hyviä suomalaisia kavereita, läheisiä suomalaisia kavereita. Menin nyrkkeilysalille yksi päivä yhten kaverini kanssa ja sen jälkeen aloin rakastuin siihen, koska se vei just ne, purkasi ensinnäkin mun energian ja sai vähän mielen rauhaa ja mielen pois muista asioista. Ja antoi vähän elämälle tarkoitusta. Mulla oli tavoite, mä halusin menestyä siinä. Mä halusin, että mulla olisi tarkoitus. Ja samalla kun harrastin nyrkkeilyä, niin tutustuin just mun hyvä valmentaja, eka valmentaja, joka piti musta siis tosi paljon huolta. Ja sen kanssa vietetään aika paljon aikaa nyt. Me puhuttiin aika paljon elämästä ja miehistä ja miten pitäisi kunnioittaa ihmisiä ja niin edelleen. Ihan niin kuin isoisä ja sen pojan poika. Se, mitä mä oon oppinut siitä, että mies sanoo, mies tekee ja mies vastaa tekemisistä. Se on aina mun mielessä. Mä sain paljon kavereita ja ollaan vieläkin kavereita, vaikka mulla on kaverit, joten mä oon nyrkkeillyt, meillä oli kisoja
Ja sen jälkeen laitettiin kielet yhteen ja meistä tuli hyviä kavereita. Käytiin reenaamassa yhdessä ja niin edelleen. Mun mielestä just se harrastus, että sulla olisi joku harrastus, se on just tosi hyvä. Kuros sai tukea valmentajaltaan. Voit pohtia, kuka olisi sellainen luotettava henkilö, jolle sinä voisit kertoa ajatuksistasi ja tunteistasi. Puhuminen ystävälle, sisaruksille tai vanhemmille usein auttaa. Voit myös kertoa huolistasi opettajalle, terveydenhoitajalle tai psykologille. Voit pohtia, kuka olisi sellainen luotettava henkilö, jolle sinä voisit kertoa ajatuksistasi ja tunteistasi. Nyt olemme käyneet läpi joitain nuoren elämään liittyviä tärkeitä asioita. Katso myös muut mieleen, hyvinvointiin ja Suomeen sopeutumiseen liittyvät videomme. Kiitos ja nähdään taas.